Helsingin Ullanlinnaan on 14.9. avattu uusi Marraine Cafe et Glam-niminen kahvila. Yrittäjien mukaan kyseessä on uudenlainen kahvila-myymäläkonsepti, joka syntyy kahden intohimoisen yrittäjänaisen unelmasta. Kahvilan erikoisuudeksi kerrotaan olevan kuppikakut, mutta tarjolla on laajan kahvi- ja teevalikoiman lisäksi itse leivottua pullaa ja pientä suolaista. Uniikin paikasta tekee siellä herkkujen lisäksi myynnissä olevat vaatteet ja oheistuotteet sekä valloittava vaaleanpunaisuus. Vaikka inflaatio on kiihtynyt Suomessa vuodesta 2022, uskalsivat naiset lähteä kokeilemaan yrittäjyyttä pop-up-kahvilan muodossa. Pystyttiin siinä vähän niin kuin tutkiskelemaan sitä, että miten niin kuin ihmiset ottaa meidät ja meidän konseptin vastaan. Huomioitavaa on, että kahvilaa perustettaessa on tärkeää tehdä taustatyötä alueen tarjonnasta ja kysynnästä. Kierreltiin ympäri Helsinkiä ja tutkittiin tätä paikallista kahvilatarjontaa. Kun yrityksen toiminta aloitetaan, on markkinointi ensiarvoisen tärkeää. Tyttöystävä löysi tämän kahvilan TikTokista ja sitten se tykkäsi tästä kahvilan fiiliksestä. Niin tultiin sitten katsomaan, millainen tämä on paikan päällä. Alkuun pääsee pienelläkin rahallisella sijoituksella. Me lähdettiin tähän niin oikeasti tosi pienellä budjetilla. Et ihan omilla säästöillä, omalla rahoituksella ja tietyllä tavalla halutaan myös niin kun todistaa, että sä et oikeasti tarvitse paljon, että sä voit aloittaa. Yrittäjänä on tärkeää kehittää jatkuvasti uutta. Kehitysideoita riittää koko ajan ja on kyllä tarkoitus laajentaa meidän tuotevalikoimaa. Et katsotaan mitä tulevaisuus tuo, että me jatketaan tätä vaaleanpunaista vallankumousta. Loppujen lopuksi yrittäjyys kuitenkin rakentuu vahvasti sen varaan, että luottaa ideaansa ja muistaa pitää hyvinvoinnista huolta. Tärkeää on tietenkin, että sä itse voit hyvin ja että sun tiimi voi hyvin, millä te työskentelette. Sillä on iso vaikutus siihen, että millä energialla te rakennatte sitä yritystoimintaa.